Forest käsi. Ei, se tulee vähän. Mun on pikkasen varmaan se Forest käsis. Mitä kun yrittää puhua ihan tavallisesti? Kokeilla. Forest käsis on very nice because there are no muggles. Unfortunately, I broke the gas, but I need to replace the gas, but luckily I have spare ones in my package. Mikä on reppu? Tarviiko siihen mitään lunta laittaa? Ei. Käy. Ei. Mutta se ei sano muuta kuin sen. Ei. Ja meneekö se etsiin sitä kätköä? Ei. Ei. Käy. I knew it will work.